Oh, mitä vittua? Eiskö se? Hello everybody. I am Bond. James Bond. Joo, tänne on puku ostettu ja hyvän avustuksen sai liikkeestä. Kävin ostamassa ja 300 maksoi kaikkien pukuja, ei reppele ainakaan nyt. Kiinnostotilaisen silloin sen pikkutakin, niin sehän repes kun vähän venytteli ja nosti vähän olokkaamia. Niin. Tähän on on punaista ja valkoista paettoa ja ravaattia ja rusettia ja sitten vaihtoehtoisesti. Dai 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 dai. Hei! Hyvät ihmiset, hyvät naiset ja herrat. Hyvät naiset ja herrat. Di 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 di.